moikkaa, mulla ois taas teille vähän ilmoitusluontoista asiaa. Niin eli siis mun pomo soitti mulle ja uhkas antaa mulle potkut, jos mä en mene tänään töihin. Joten eiköhän tästä nyt sitten lähetä taas työmatkalle. Haista paska. Valmis. Väpä. Huono, tossa on taas toi tollanen. Mikäs toi nyt sit olikaa? Mau. Oppimisen aika! Ai niin, voi vittu, mä unohdin syödä aamupalaa. No ei se mitään. Ai niin, voi aamupala, mä unohdin käydä salilla, ne ohi, se on koulun vieressä. Mun astraalienergia aistii pahan hajun. No ei se mitään. Muistakaa kommentoida tähän penkkiin, niin mä luen ne kommentit sitten mun ensi videossa. Mä aistin tässä jotain epämääräistä. Onkohan tää hotspot? Sano sun nimes tän laitteen kautta. Tää mahdollistaa sen, et sä voit puhua meille. Tuu puhumaan meidän kanssa, haittaako, että me ollaan täällä teidän kanssa. Tuu juttelee. Tää on sellainen triggeri, mä oon Tserge, mikä sun nimi on. Tuossa on tuo laite, voit sitten kertoa siihen oman nimes. Noin. Kuulinko mä oikein, jos sä kuulet mut, niin unsubscribea tää mun kanava. Kui? Viilejä, mulle tuli kylmä. Mistä tää viileys tulee? Näkeekö joku meidät tässä nyt? Heitä jäämät. Hei. Kettupia jäämät. Näettekö te ton, se on joku lentävä tollanen. Mikä toi nyt sit on? He kuuleksä siellä sisällä? Onko siellä jonkun kuolleen sometubettajan henki sisällä? Hei. Heijätä jäämät. Se taitaa lentää liian korkealla. Nyt mä erotan sen vähän paremmin. Mitäs tossa nyt sitten lukee? Nyt vielä vähän matkaa, niin ollaan perillä, malttakaas. Noni, eli mennään tänne mun työpaikkaan nyt sisälle. Noin. Vauhui. Mä menettiin sen mun pomon nyt täältä jostakin. Missähän se luuraa? Sen nimi on Yntsi. Yntsi. Mä aion kringerän tätä sitä. Hahaha. Se ei tiedä, et mä aion kringerän tätä. Ha. Hoi Yntsi, missä sä oot? Ootko sä täällä? Huhu Yntsi, ei. Missä sä oot? Mä tulin nyt töihin. Missä se vitun Yntsi on nyt, saatana, mä tapan sen. Mä ostin muutekaupasta uuden fidget spinner someslimen. Haluutteks te nähä sen? Mä en ainakaan haluu. Noni. Mikäs teidän HP on minne Lovecraftissa? Älä halaa mua, mua pelottaa. Hahaha. Flossaus lime. Hei, ootko sä nähny mun pomoa Yntsiä? Okei, joo. Mä menen sinne nyt. No niin, tossa se nyt on, Yntsi. Moi, Sergei. Se on mun pomo. Missä sä oot ollut? Miks et ole ollut töissä? Arvaas mitä, Yntsi. No mitä? No väka. Ahahahahaha. Hahahaha.
ränttäsin sut. Serge, et ole tosissas. Serge, lopeta, mitä sä teet oikeesti. Lopeta, Serge, mä annan sinun kohta potkut. Sä ränttäsit mua. Ihan vain lopeta, apua saat potkut. Serge, lopeta. Mikä sun MP4-tiedosto on tästä mun ränttistä? Lopeta, Serge lopeta, Serge mua pelottaa, Serge. Huomasitko sä ryntsi, kun mä ränttäsin sun? Mun ASMR säsärii ADSL LSTXTMP on ihan lait. Mä räntäsin sua yntsi. Fidget spinner yntsi. Serge, mun mieli on menossa, mä voin tuntea sen. Mun mieli on menossa, mä oon siitä ihan varma. Mä voin tuntea sen. No niin, äkkiä karkuun. Noin. Nyt mä oon taas kotona.